Kivääriluoti meni tästä nivelestä läpi ja tuli solisluun puolesta keskivaiheelta pois ja se vei melkein solisluun mennessään. Ja sitten minä menin Haagenin, Westfalenin sairaalaan. Täällä amputoitiin tämä käsi. Siellä ei ketään muita suomalaisia kyllä ollut, että minä olin ainoan kerran, eli 2 kertaa minä kuulin suomen kieltä puhuttavan. Toisen kerran kuulin, kun oli tämä lipun vihkiminen ja valatilaisuus, se tuli Saksan radiosta. Ja toisen kerran kuulin, oli tämä vapaaherratar Ruut Munk kävi täällä mua katsomassa. Vapaaherratar Ruut Munk, joka oli ollut sairaanhoitajana jääkäreiden mukana Saksassa, kiersi nyt sotilassairaaloita tuoden haavoittuneille suomalaispojille lehtiä ja muita kuulumisia kotimaasta. Pataljoona vannoo sotilasvalan näkyvänä merkkinä uskollisuudesta lipulleen Suomen kunniaksi yhteisessä kamppailussa saksalaisten aseveljien rinnalla Euroopan vapauden ja rauhan puolesta. Tämän lipun lahjoitti pataljoonalle jääkärirouvain yhdistys. Sen lipun naulauksen suorittivat 8.10. Ostrobotnialla jääkärieverstit Lasse Leander ja Walter Horn. Ja Walter Horn siis samalla Suomen sotilasasiamiehen ominaisuudessa ojensi tämän lipun pataljoonalle silloin 15.10. Sinä päivänä suoritettiin saman tien myöskin lipulle vala ja sen lipun ympärillä esivannojina oli 12 jääkärin poikaa. Красноармейцы, краснофлотцы, командиры политработников, партизаны и партизанки. На вас смотрит весь мир, как на силу способную уничтожить разбойничьи орды немецких захватчиков. На вас смотрят все народы Европы, как на своих освободителей. Kyllähän sitä alkoi poikien hermot kiristyä, kun koulutus jatkui ja lähtöaikoja oli jo ilmoitettu useitakin ja aina vaan rintamalle lähtö viivästyi. Kurikin pääsi ihan siinä viimeisenä päivinä löystymään. Kyllä meidänkin komppanian käytävällä ei ollut enää yhtään ehjää lamppua, kun pojat oli pistoolilla ampuneet lamput mäsäksi. Samaten komppanian käymälässä oli lamput hajalla. Ja jotkut jo tuvassakin, niin kun käytävällä rupesi paukkumaan, niin vetivät patjan suojakseen oveen päin, että ei olisi tullut oven läpi luoteja sisälle. Suuri päivä koittaa vihdoinkin. Kuuluu kutsu venäläisten uhkaavaa hyökkäystä torjumaan. Majuri Hans Kollanin johtama suomalaispataljona lähti rintamalle 3. joulukuuta 1941. Ensin junalla Ukrainaan, sieltä omilla kuorma-autoilla Miiusjoen asemasotalinjaan divisionan miesten vierelle. Ja kun siellä korkealla Miiuksen rinteellä mentiin, niin meidän varjot näkyi taivasta vasten sinne naapurin puolelle. Ja ne ampuvat sieltä sitten pikakiväärillä. Se näki aivan selvästi, kun valojoivat sieltä tuli kohti. Ja jos se valopiste pysyi paikallaan, niin silloin oli syytä kiireesti lyödä maihin, koska silloin se oli tulossa juuri kohti. Mutta jos se liikkui sivusuunnassa, niin silloin saattoi rauhassa jatkaa matkaa sen takia, että tämä suihkukin meni ohi. Asemasotavaiheen aikana myös suomalaisten pientä joukkoa järjesteltiin uudelleen. Ilman vakanssia jääneet upseerit ja aliupseerit, noin 140 miestä, palasivat Suomeen.
Kenraali Talvela tarkasti pataljonan toukokuussa 1942. Reichspressechef Dr. Dietrich und der finnische General Talvela. Landung auf einem Flugplatz hinter der finnischen Front. Empfang durch den finnischen Staatspräsidenten Ritti. Suomen ja Saksan aseveljeys kukoisti. Suomen rintama sitoi huomattavan määrän Neuvostoliiton joukkoja. Mannerheim odotti Leningradin kukistuvan syksyllä. Suomalaisten matalan profiiliin Hitlerin käynti ei oikein sopinut, mutta vierailu vietiin läpi arvokkaasti. Auch dieser Besuch wurde zum Ausdruck der historischen Waffenbrüderschaft beider Nationen. Sie stehen nun zum zweiten Male gemeinsam im Kampf gegen den Weltfeind Bolschewismus. Kesällä 1942 Saksan toinen suurhyökkäys vyöryi kohti Volgaa ja Kaukasuksen öljylähteitä. Noin 19 000 miehen vahvuinen Viking-divisiona osallistui vyöryyn, mukana 1000 suomalaista. Aluksi hyökkäys eteni Länsi-Kaukasukselle, kohti Maikopia. On niin, että siviiliväestöä ei evakuoitu. Ne joutuvat käymään läpi taisto 2 kertaan. Ensin kun saksalaiset meni ja toisen kerran kun perännytkin. Molotovin koktaileja bolsheviikeille. Me saimme tulta selkäämme, kun oli edetty, se oli kylätaistelua. Ja Pohjalehto määräsi, meillä tuli 3 taistelulähettiä menemään taaksepäin selvittämään niitä taloja. Ja oliko se nyt kolmannen talon kohdalle tullaan, niin tämä saksalainen Bacher teki sen hölmön, että hän heitti käsikranaatin, siis munakäsikranaatin kohti ikkuna, joka oli ikkunaluukulla suljettu. Se oli täysin hölmö. Ja tämä granaatti lentää sinne pihalle ja mä satun seisomaan tässä. Ja juuri samalla hetkellä vanha mummo ja pieni sylivauva tulee ulos siitä ovesta. Ja minä tein semmoisen silmäräpäysratkaisun vanhana maalivahti. Mä hyppäsin sen mummon kimppuun ja sain hänet ja sen lapsen sen niin kuin rappusten alle ja itseni. Ja samalla se räjähti tämä granaatti. Lapsi huusi siellä lumihangessa ja mummo oli hysteerinen. Ja mä sanoin, että nyt äkkiä perunakellariin. Hän oli, niin sinne olivat menossakin. Professori Jokipiin tutkimusten mukaan Viking-divisioonan suomalaiset vapaaehtoiset eivät missään vaiheessa joutuneet itse osallistumaan rintamalla julmuuksien toimeenpanoon. Muutamat suomalaiset näkivät niitä kyllä aivan sodan alussa. Tässä vaiheessa kukaan suomalainen ei vielä ollut upseerin vakanssilla. Yhtenäinen suomalaispataljoona säästyi julmuuksia näkemästä. Nürnbergin oikeudenkäynnissä kenraali Steiner ja hänen divisioonansa Viking eivät saaneet tuomiota sotarikoksista. Vuoden 1942 syyskuun lopulla divisioona siirtyi Kaukasuksen itäreunalle Terekjoelle. Siellä suomalaispataljoona joutui Bakuun yrittävänä saksalaiskärjen osana historiansa verisimpiin taisteluihin. Luutnantti Pohjanlehto johti hyökkäystä Kukkulalle 701. Tappo Kukkulalle. Pataljonan taisteluvahvuus, joka ennen Kaukaasian taisteluja oli ollut noin runsaasti 200 000 miestä, oli tähän mennessä jo